Mutta nyt on jouluaatto ja linnoilla on ruokahetki. Niitä onkin kertynyt. Ja mikäs laulu täällä soi, Marja-Liisa taustalla? Porilaisten marssi soi ja linnut syö. Ja kyllä ruoka maistuu jouluaattona. Otetaan lähikuvaa vähän. Kamera-ajo. Mitäs lintuja nää oli, Marja-Liisa? Kaikenlaisia. No sano nyt joitain nimiä vaikkapa. Pikkuvarpusia ja talipiaisia ja Entäs lyhteessä, ketäs siellä on? Yksi lintu, mutta nyt tuo lyhde on vähän vajaa. Ja ajat panoroidaan tonne. Maassa se maahan tippuneita syömässä on paljon.